Trotter. Me vittu. Haista vittu! Vitu mulkku. Mene säkin kotiis. Hei, onks tää nyt se Peräjärve kova jätkä olevinaan täällä? Onks tää, osaaks tää mitään tehdä ja mitä no, tää, tää romusat kanssa tänne riehumaan? Ei vittu, mä heen vittu jo.
Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Kah, no ehto on möllykkä tää sinullekin. Ite en kyllä noihin viinaksi ennen koste. Minulla ruppee silmä harittamaan, kun ottaa vähän terävää. Saatana, nyt saatana nulikka painu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Vitu mulkku. Haista poika itse. Älähän kloppi kaivo kuvetta, sinä meinaa maksattua. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.